Onneksi jos Matti täällä taas tänään mentäs vähän Mankila kylälle ja mä ajattelin tää vähän Mankila ilovideoita kun ei petkä aikaan tullu ja ajattelin niinku normaali lauantain päivän tästä kuvata. Mitä vittua? Siis mä en tajua mitä ihmettä. Poliisi, poliisi! Tai päivä illa. Mun piti valoisella kuvata, mutta kun kello on vasta jotenkin vähän yli 6:30 ja nyt on näin pimiää, niin ei siitä sitten tulkaan mitään. Mutta kyllä täällä on vielä vähän näkö. Mitäs Mankiin on vähän tullut muutoksia? Noin paljon, mutta ihan vähän, että putki on vaihtunut. Tänne näittekö sitä öljyauritin videosta, mutta sen on jo kerinnyt tummuakin. Se oli mulla hyvin kiiltävä ja lämpöpäreis, mutta näin se menee mulla, kun tää käy niin kuumana tuo putki aina, että se vetää heti. Se aina hohkaa punaista, kun ajaa. Niin menee aina putken kiilotus pilalle, että sitä on turhais yrittää kiilottaa. Mutta siinä ei ole DP-killeriä ollenkaan. Siinä on aika jouheet äänet. Siinä on paljon hienommat äänet kuin NHRC. Että Siis. Vittu tuo muovi nyt lähti taas. Tää on tää vaparin kanssa pelleily, kun pesöö, niin aina pitää suojata vapari. Niin ne on oikein semmoista oikein matalat, oikein growling ja oikein mörjät äänet. Eikä sellaista. No kyllä te kuulette pian. Mun pitää tämä vahatakin, mutta aika nyt vähän riensi jo. Joo vittu eikähän taas. Taas saatana mennyt invalidfileihin ja se on aina tämä sama paikka vittu. Aina tästä pitää uudestaan aloittaa video. Kaikki samat asiat selittää mitä tuolla. Kyllä vittu alkaa käydä hermojen päällä. Pitäis vissiin joka toinen sekunti pätkäistä videota. Raivoa! No, mitäs kaikki on mennyt selitin? Niin joo, kyllä on Mankista oppinut tykkäämään oikein huolella, että nyt tää toimii niinku pitääkin. Tässä oli liian pieni suutin. Että tää ei oikein toiminut niinku pitää, mutta nyt tää toimii. Ja niinku varmaan kuulette, niin nää äänet on aika virun hienot. Mä en tiedä miltä se videolla kuulostaa. Kuulostaako se yhtään miltään vai mikä nyt on homman nimi, mutta se on tärkeää, että tähän ajajalle ne kuulostaa oikeinkin pornoilta. Ja nyt kun mä tätä tosiaan kuvaan, niin nyt on justiin syysloma tässä alkanut jo. 11 päivän syysloma. Oho, täällä mä käytin kulumilla. Jos ymmärtää, että mitenkään 11, niin normiloma, eli viikonloppu ja normiloma ja viikonloppu. Niinku 9 päivää ja sitten vielä 2 päivää rästipäivää. Elikkä vapaa päivä aamiksesta. Ui mitä manuaali. Niin tosiaan mä en tiedä, kun mä edes puhunut kauheasti siitä aamiksessa olemisesta. Mutta siis mä oon nyt. Niin, mä oon aamiksessa nyt. Elikkä tosiaan mä oon Seinäjoella Törnävän tiellä ajoneuvoasentajana. Ja tuliko kellekään yllätykseksi? Ei varmaan. Jostakin haisoo vähän jollekin, en tiedä millä. Niin on kyllä aivan pirun mukavaa ollut. Ei kyllä yläastetta ole tullut ikävä kauhean moneen kertaan. Että mikäs siinä kun ihan mukavat luokkalaiset terkkuja teille vaan sinne ruutujen toiselle puolelle ja joo, ei vittu. Niin ja sitten
kaiken näköistä. Vittu kun havun neulaa sutii, ai. Miksei mulla on valo pää? Näin. Niin tota, ei mä oikein vielä muuta ole tehty hallis, muuta kuin vähän perusrenkaan vaihtua ja jarruremonttia ja autojen pesua ja vähän jotenkin vikakoodin lukemisia ja tällaisia, mutta kyllä ihan mukavaa on ollut vielä tähänkin asti ainakin. Mulla oikein tuo manuaali oikein lähäri. Tai niinku mä saan manuaali juttua, mutta se on sellaista justiin tommoista pätkivää. Niinku näin. Jeps. Saan nähdä, pitäisikö polttaa tänä iltana vähän kummia tai... Okei, olin mä joka tapauksessa, mutta siis... Vois vähän kyllä jauhaa jamppaa, kun tota... Mulla on nyt tässä heiska ja... Semmonen aika kuulunut heiska melkein lopussa, niin... Mulla on justiin samanlainen kotona. Aika uusi tuli mukana, niin tota... Mä aloitan sen ensi kesäksi, niin... En mä tällä kummilla enää... En mä tätä kyllä enää takaisin luota ensi kesänä, niin... Pitäis polttaa tää loppuun, kun talvi tuloo. Järjestetään, kun mä en ollut siellä päätösmiitis. Se on ollut omialtainen paikka polttaa loppuun, mutta... Mä muistan oliko sen niin, että mä en jaksanut vai kerennyt, mutta... Mä olin vähän jalkatarkalla keula nelosella. Kiva. Kyllä tää Mankimon perönti on tää vaan niin hauska. Voidaan mä vähän jalka täällä tapilla keulaa. Tää on hauska. Oho, nyt tänne päästä vähän enemmän kulmille. Muistin pätkästä sentä. XD missä kaikki. GM, GN valmiiksi. Mitä tänään? ATM. IG. Tulikaan tosta ohituksesta mielipahaa kellekin. Tai siis... Eikä ollutkin muuta aika hyviä. Mitä vittua? Joo! Kiva hei! Ihan vitun kiva! Hyi saatana! Huhhuh! Mitä vittua! Jaa, opettelis vaikka ajamaan seuraavalla kertaa. Hyi vittu kun sydän hakkaa. Huhhuh! Nyt äkkiä. Juu tosiaan. Nyt saatiin sitten. Tuo oli mun eka tommonen niinku kolaritilanne, minkä mä oon saanut videolle. Siis se, siis toi kamera vääristää, mä katsoin sen nimittäin just äsken. Mut siis se oli oikeesti varmaan niinku, jos se oli tossa katkoviivan kohdassa, kun mä olin sen kohdalla. Se oli niinku aivan puolen metrin päässä. Siis jos ei olisi refleksi kunnossa, niin mä en olisi tajunnut vetää sinne jalkakaitoon ja mä olisin, saattaa, se olisi vetänyt mua suoraan vasempaan jalkaan. Että niinku, siis mä en tajua mitä ihmettä. Mulla on tämmönen oranssi huomiotakki. Se oli kääntymäs niinku tosta tonne. Mä tulin täältä. Ja se näki mut ihan varmasti, koska se odotti siinä mua, että mä tuun sieltä niinku normaalisti odotetaan, kun pitäis kääntyä. Ja sitten justin, kun mä olin niinku jossain 10 metrin päässä, niin se lähti kääntymään. Että niinku selvää. Ei toi nyt ollut niin paha kuitenkaan, miltä se niin näytti ja millä mä nyt sen esitän, mutta siis voin sanoa, että vähän kädet tärjisi, kun oli vähän lähellä. Mä en niin kuin ymmärrä, mikä ihme idea tuossa oli, mutta... Saatiin vaan niin vähän matskua tuben puolelle. Thank you.
mulla pollis. En tii. Poliisi, poliisi! Sieltä ne tuloo. No niin, tästä oli sitten kotia päin ja tää oli tämmönen ilta nyt. Vähän oli actionia ja poliiseja ja melkein kolari tuli ja tämmöstä, että kiitos kun katsoit videon, pistetään kanavatilaukseen ja tää oli tää video tässä kertaa. Moro vaan!